No niin, terve. Käys läpi kaikkien 168 League of Legends Champin paremman sanan puutteessa syöpäisimmät osat. Näistä on mun mielipiteitä. Nämä on kovia, kylmiä faktoja. Aatrox. Sulla on kunnia olla eka tällä listalla, mut siinäpä se. Tää on aika monesta Q-hitboxikohdasta. Mut kun Champin playstyle ja counterplay perustuu sen sweet spottien väistelyyn, ne hitboxit vois sit oikeesti kuvastaakin niitä. Ahri on fake skills on champi. Heti level 6 tullessa sillä riittää ihan hyvin ne se hakeutuvat W- ja R-pallot pudottaa sut 100-0 muutamassa sekunnissa. Akalin kanssa tappeleminen on niinku whack-a-mole, mut ne myyrät on esillä millisekunnia ampuu sua otsaa dessulla, kun ne pomppaa ylös sieltä. Se ongelma on se W, perkele! Akshan on mahtava esimerkki siitä, miten paljon turhaa shaibaa uusien champien kitteihin tungetaan. Muistakaa se tiivin revaamismekaniikka. Mitä hitto se tekee siellä kitissä? Alistar on tän lista eka champi, joka on niin muinaisjäännös, ettei siitä melkein kehtaa edes valittaa. Mutta loppujen lopuksi se saa tavallaan point and clicks tunnisen VQ-komposta, joten voin vaan sanoa sen. Amumu. Tää on erittäin hankala, mutta antakaa mun ajatella pikkasen boksin ulkopuolelta. Amumun syöpäsin osa oli se, kun se joskus pystyi hallitsemaan koko matsia pelkällä Sunfire-keipillä. Mun lista, mun säännöt. Anivia. Seinämekaniikat on universaalisti kämäsiä lolissa, ja se pätee etenkin Anivia. Mä rakastan sitä, kun mun hahmo lähtee pyhiinvaellukselle vastustaan Nexusta kohti, kun mä koitan kävellä sen seinää ohi se ultista pois. Annie. Point and clicks tuun 1000 AP one shot prank gone wrong! Aphelios. Tällä Swiss Army Knifella on ihan liikaa työkaluja ja ihan liian vähän heikkouksia. Lifesteal, korkea range, AOE, melease, kaikki löytyy. Ashe. Kaittaminen oli liian hankalaa, niin annettiin täällä 20% slovi jokaisen auto-attackiin. Onnea liikkumiseen. Aurelion Sol. Aurelionin jälkeen Sol jää vaan paha mieli, kun hävisit 1v1, missä heitit kaiken, mitä sult löytyi sitä päin, vaan et sä voi stat-checkaa sut seisomalla hitto paikallaan ja painamalla guuta pohjassa. Aurora. En ole joutunut kunnolla pelaa tätä vastaan vielä, niin en voi pahemmin sanoa mitään se kitistä. Mutta se ei meinaa, etteikö mulla olisi siitä muuten sanottavaa. Syöpäsi osa Aurorasta on sen designi. Puputyttö? Joo, iskekää sille korvat ja häntä ja tehkää sitä muuten vaan tylsä Disney-prinsessa. Job done. Asir. Tästä paskaa puhuminen on kuin puis paskaa Vietnam-veteraanille, joka on sitten menettänyt molemmat jalat ja käet. Mut se ei mua pysäytä. Silloin silti seinä, ja seinät on perseestä. Bard. Kamalinta Bardissa on se, kun oot pelaat toppia, ja sun tiimin Bard päättää roomata sinne ja intata vihollisen toplanerille. Toisiksi kamalinta siinä on se, kun seuraavassa pelissä vihollisen Bard tulee sinne, ja sä oot se, joka kuolee. Velvet. 4 dashia on jokaisella erillinen sekunnin cooldown. Come on. Blitzcrank. Q-hitboxi. Seuraava. Brand. Anna tälle hepulle ryläis, ja yhtäkkiä saat yhden abilityn jälkeen hidastettu 4 sekuntia, samalla kun poltat 30% sun HP:stä pois. Brand voisi saa eniten damagea koko pelissä pelkällä passivella ja perkele sytkärillä. Braum. Braum on täydellinen. Pusi. Brianilla on Warwick-efekti sun mielenterveyteen, missä just kun oot saamassa sitä hengiltä se riikästää tuplaveen ja saat aloittaa alusta. Äläkä vaivaudu healing-vähennystekaan. 60% 200% HP-hiilistä on silti yli 100% hiili. Caitlyn. Oot onnekas, jos pystyt edes näkemään vilausta siitä ennen kuin sä oot mennyttä. On kieltämättä mielenkiintoinen taktiikka pilleskellä sun näytön ulkopuolella. Camille. Spämmättävä choke-tulti autattekis on vaan lannistavaa ottaa naama. Cassiopeia. Jos oot melee-hahmo ja Cassiopeia päättää seuraavaksi kääntää katsensa suhu, voit lähteä jo siinä vaiheessa kahville. Hämäävän massiivinen 80% slow-alue, joka sisällä ei voi käyttää mobility-kykyjä, on 5 sekuntia pitkä stuni, jolla päässä feikit lasit ja viikset. Cho'Gath. Lievästi vahvempi Camille kuin ultissa on vaan lannistavaa ottaa naama. Korki. Okei. Mullakin on rajani. Korki on ihan liian säälittävä mollattavaksi. Mutta sen ultirange on kyllä perseestä. Darius. Hahmo, jolloin saadaan 1% mahdollisuus tappaa sut, sun tiimi ja sun perhe, jos se pääsee edes vähän sun lähistölle, ei tarvinnut huukkykyä naurittava hämäävällä hitboxilla. Diana. Diana saattaa nyt olla ok,
Mä näen vieläkin painaisia siitä ajasta, kun se pystyy räjäyttämään sut 100 painamalla vaan R, sen nykyinen E oli sen vanha R, ja W toiselta puolelta leini. Älä luule, että sä saat mut unohtamaan olemalla mid nytte. Draven. Jos sun vastustajalla on edes jotain, joka muistuttaa käsiä, sulla on vastassa ADC, joka 100% ADC ja saa 200 AD scalingia se auto tekee. Kuulostaa reilulta. Hehe. Dr. Mundo! Porukka sanoo, ettei ilmaiset Basilion Gold Value, mitä Mundo saa sen E-passiivista AD:ssä haittaa, koska sillä ei ole AD-ratioita. Miten niin ei oo? Auta tekeellä on 100% AD-ratio ja sen kyllä tuntee, kun tää 6000 HP, 300 armor, 300 magic resist, 400 AD hulkki läiskii sua hitto perseelle. Ekko. Jos joku kysyisi teiltä, mikä on yksi pelin matelimista ulti-cooldownista, vastaisitteko heti, että se on 150% AP-ratio AOE-nuke, joka samalla teleporttaa ja hiilaa sen käyttäen fulleihin? Mä vastaisin, koska mä tiedän, että Ekoilla on just semmonen. Eli se 1000 AP one-shot prank gone wrong, mutta tällä kertaa stuni on skillshotti. Evelyn. Fiksu käänkääminen ei ole tarpeen, kun vihollinen voi olla näkymätön ennen kuin on liian myöhäistä. Jos joku mekaniikka kuulostaa liian hyvältä toimijakseen, se todennäköisesti on. Perma Invisibility esim. Ezreal. Lainaan itteni silloin, kun aloitin pelaamisen eka kertaa. Flash on tosi kiva ability. Byää. Final stage. 2 sekunnin point and click fair on melkein pahempi kuin stuni, koska se kaiken päälle vielä nöyryttää sut. Miksi mä juoksen linnun pelätintä pakoa? Fiora. Fiorasta mä voisin kirjoittaa kokonaisen teesin. Tän listan säännöt pelastaa sen ja teijät siltä. Fighterilla W, joka estää kaiken damagen, olisi jo sellaisenaan tarpeeksi paha, mutta syöpä sen, siitä tekee se, että se toimii samalla exhaustina sen movement ja attack speed slomin takia. Klassikko. Ylimääräisiä mekaniikkoja. 5. Waude. Fiora sai heti kilpailuun. Nyt damage estävä kyky on spämättömä dashi, joka räjäyttää sut, jos oot lähellä venaamassa sun mahdolliset ehkä saada yksi hyökkäys sinne jonnekin väliin. Kallio. Okei. Mä tiedän, että Amumu oli teknisesti ensimmäinen tämmönen tapaus tällä listalla, muut mä tykkään Dianasta enemmän. Siis mä tukin kutsun tätä ja kaikkia samantyyppisiä tapauksia jatkossa Diana-tapauksiksi. Tieskö, että muutama seasoni sit oli viikko, jonka aikana Galio pystyi one-tappäämään sut vaan muutamalla itemellä? Perhana, ees oikeat hurrikaanit ei pysty siihen ennen full buildia. Gangplank! Se, että Gangplankin tynnyrit pystyy tuhoamaan, antaa sulle illuusion siitä, että sillä olisi counterplaytä. Just kun luulee, että sulla on mahdollisuus, se painaa guutasua pari kertaa, ja sä oot joka tapauksessa siinä vaiheessa mennyttä. Karen. Haasta paska! Eikö se kutee sut puolesta HP:sta? Gnar. Gnar on ainut ranget toplaneri, joka välillä tuntee häpeää ja muuttuu vähäksi aikaa melee-hahmoksi. Silti ranget toplaneri mun kirjossa. Ragas. Tänään ja silkällä raiskauksen tahdolla kulkeva meteotrooppinen hipturusti osuu suu vaikka et ois hitto pelaamassa. Graves. Kun seisotaan tuplavestut luulemaan, että sä kuolit joku näytöllä näkyy pelkkää harmaata. Ja just kun tajuit, että sä oot hengissä, sä kuolet oikeesti. Nyt sen voit nähdä, kun Graves spämmää sen masteruus kylmän ruumiin vieressä, kun sun näyttö on silti harmaa. Gwen. Gwen is immune. Hecarim. Osa 2 sarjaa, fiksu känkkääminen ei ole tarpeen. Sä västät helpommin formulan pyörätuolissa kuin Hecarimin juoksemassa sua päin. Heimerdinger. Heimer on virallisesti mun vähiten lemppari-champpi koko pelissä, joten pian tän lyhyenä oman mielenterveyden vuoksi. Tää saatana mitketti saa 3 turrettia, josta 2 jos ihan tarpeeksi, ja josta se tarvii vaan 1 sun sulattamiseen. Vei. Jos et ole valmiina omistamaan kokonaista aivolohkoa tän 10 abilityn muistamiseen, vie se vaan bännättynä. Illaoi. Illaoin Eelle on vaan 1 counteri, ja se on meikän tiimi ADC, koska se on jo valmiiksi melee-rangissa sen Illainkaan. Irelia. Tässä mä joudun käyttämään ase on yhtä vaarallinen kuin sen käyttäjä logiikkaa, ja sano Irelian syöpäisimmäksi osaksi Blade of the Ruined Kingia. Jos Porkki lisättäisiin tehdä peli omana champinä, se olisi automaattisesti pelin vahvin hahmo. Ivern. Mä pelasin kerran matsi Ivern Rengar Botlanea vasta. Se 1 matsi on Ivernin syöpäsi osa. Muistatteko? Mun lista, mun säännöt. Janna. Jannan ulti on loppujen lopuksi koko tiimin kattava ekko-ulti. Miettikää.
sytyntää kaikki vastuutat pois ja hiilaa koko tiimin täysille. 1-1 match, eikös vaan? Jarvan 4. Kuka olisi uskonut, että äijä keihänkään voisi olla pelin ketterikaveri? Anna tälle ukolle pikkasen ability-hesti ja sä tulet viettää enemmän aikaa ilmassa kuin se ilmapallo, josta mä päästin vahingossa irti 5-vuotiaana. Samalla kuin Jarvan sinkoilee paikasta se kuin Spider-Man, josta mä tykkäsin myös 5-vuotiaana. Mikä sattuma. Jaksi. Jos oot auto-attack-champi, Jaksiin vastaan tappelu tuntuu enemmän vuoropeliltä kuin League of Legendsiltä, kun venailet et sen dodge-aura, jonka aikana se voi liikkua, hyökätä ja käyttää muita abilityjä, ja joka lopussa vielä stunaa sut loppuun. Suurimman osa ajasta saat kuitenkin jatkaa ottelua sen jälkeenkin vielä, katot sun harmaata näyttöä. Jace. Jace on ranget toplaneri, jota hävettää vaan sen verran, että se pystyy päättämään muuttua meleeksi, jos se haluu. Wagner, sä ja sun vihahallintaongelmat jäi 2. Mut joo, ranget toplaneri joka tapauksessa. Jin. Mitä te haluatte mä sanoa? Jin liittyy Braumin seuraa täydellisesti Champion-klubissa automaattisesti. Pusi ja niin edelleen. Jinx. Jinx voi olla 0-10, ja se on ainoat itemit mora ja kärpäslätkä. Jos sen passive aktivoituu teamfightissa ees kerran, se tulee pyyhki sun koko tiimi historiasta nopeammin kuin World Government pyyhki historiaa 900-200 vuotta sitten väliseltä ajalta One Piecessä. Ei, mulla oli pakko tunkea se yksi One Piece-referenssi tänne. Teidän pitää ymmärtää. Kaisa. 2 jymypakkoa peräjälkeen. AP Kaisa on yksi toksisimmista off-meta-buildista koko pelissä, eikä syytä tarvii etsiä pitkään. Kaisalla on pelin pisin ei-ulti-ability, jotta se pystyy spämmään mapin toiselta puolelta asti, ja jolla se pystyy sulattamaan kenet tahansa tankki tai ei muutamalla osumalla uskomattomien max HP damage-prosenttien takia. En haluaisi vitsailla siitä. Mennään seuraavaan. Hei, seuraavaa. Kalista. Fuck you! Dash jokaisella autotekillä. Hähä! Karma. Diana-tapaus. Tankkikarma vuodelta nakkia peruna. Karthus. Tapoin vastustaja mulle jäi vaan pari HP:tä. Tuntuupa hyvälle. No, aika riikallaan nyt. Mikä toi sininen valo mun päällä on? Kassadin. Late game champi, joka on niin turvallinen pelata, ettei sulla ole muuta vaihtoehtoa kuin ottaa, että se alkaa one-shottaa sun koko tiimi. Mikä ihme passive on tää hahmo ottaa 10% vähemmän magic damagea? Katariina. Ainut champi, joka sulattaa sun tiimiin ilman, että sä, se Katariina tai edes Jumala tietää, mitä just oikein tapahtuu. Kayle. Ranget toplaneri, mutta twisti tällä kertaa on se, että sillä kestää hetki aikaa oppia olemaan ranged. Sorry Kayle. Jos peli ei ole remake, susta tulee lopulta ranget toplaneri, joka tekee susta automaattisesti syöpäsen. Kayn. Sinisen Kaynin pelaaminen on trollaamista, mutta nyt tutkitaan vaan Raastia. Tutkimusten tulos on yksi lause sen passivesta. Rast heals for 25% of the damage he deals, ja perkele, että diilaako se sitä damage. Kennen on ärsyttävä. Sori, mutta stunattiin 3 kertaa pelkästään ton lauseen aikana. Hasiks. 1000 AD one shot prank gone wrong. Kindred. Se ettei mitään erityisen syöpästä tullut mulle heti mieleen ja tarkoittaa kai sitä, että Kindred liittyy Braum ja Jinin joukkoon täydellisten champion klubiin. Halusin tai en. Älä ota pusuja. Seuraava. Gled. Sä voit olla 2 kuurangen päässä siitä, mutta se kuu silti vetää sut. Miksei ne visuaalit voi vaan kuvastaa sitä totuutta? Hogmaa. Tää torakka on leikattu samasta kankasta Kaisankaan, ja ei vaan sen takia, että ne on molemmat voidista. AP-pulli tarkoittaa armotonta pommitusta mapin toisesta päästä. Onpa söpö pari. Xante. Mistä sä aloittaa? Xante on luultavasti Riotin suurin epäonnistuminen koskaan. Nyt tai toivottavasti tulevaisuudessa. Yhtäkään patchia ei ole mennyt ohi, missä Xante olisi ollut hyvässä jamassa. Perkele, se on reworkattu niinku 5 kertaa muutaman vuoden aikana. Joka olisi ennätys, jos Ryse ei olisi olemassa, mutta Ryse nyt on erityiskeissi. Xanten suurin synti on kuitenkin lopulta se, että se champi on vielä olemassa. Control X, Riot. Control X. LeBlanc. 2 dashia ja 2 blinkkiä AP Assassinilla. Jos sä räpäytät sun silmiä, kun tää Porto päättää one-shottaa sut, ja tuut avaamaan ne harmalle näytölle ja Death Recapille, jossa lukee 0,01 sekuntia. Se Death Recap tulee myös ole ainut paikka, missä tuut näkemään sun murhaajan naama,
koska voit uskoa, ettei se tule enää ole lähelläkään missä sun näköpiirissä. Leesin. Bruce Lee tässä on ehdottomasti temaattisesti mukaansa tarraavi champi koko pelissä. Sun tiimissä sitä pelaava kossa on myös sokeeta, ja vihollistiimissä on taas ollut ympäri korvia vaikka silmät kiinni. Leona. Mä en pysty liikkumaan. Auttakaa, please. Lilja. Tää peuramimmi juoksee nopeammin kuin oikeat peurat Honda eteen. On suorastaan loukkaava edes yrittää tapella tätä vastaan, kun se kirjaimellisesti tekee donitseja sun ympärillä. Lissandra. 1,5 sekuntia kestävä point and clicks tunni. Rehellisesti. Painu helvettiin. Lucian. Lucianilla on parasiittinen parisuhde yhden toisen champinkaan, joten käy vaan järkeä kutsua sitä toista hahmoa Lucianin syöpäisemmäksi osaksi. Tajutteko? Parasiitti? Syöpä? Molemmat jotain ylimääräistä sun kropassa? Jätä sen toisen arvotukseksi ja sitten päästään sen pariin. Lulu. Fiddlesticks tilanne. Kun Lulu käyttää suu se point and click polymorfi, se kestää noin sama ajan kuin se rotan oikea elikä, joska se just muutuit. Tää jumpi tekee susta kuppaseen rotan. Kuin nöyryyttävää. Luxin näiri, jolla on 120% AP-ratio, saa heti alkuun minuutin cooldowni. Jos vastataan Lux on kirjaimellinen Stormtrooperi, voit ottaa jatkuvaa lasersuolitähystystä. Se on tulevaisuuden teknologiaa. Malphite. Anna tiimillesi ilmainen voitto yhdellä simppelillä näppäimellä. Rock solid. Malzahar. Katos Mokoma. Herra point and clicks tunni itse päätti näyttää naamansa viimein. Muut vastaavat abilityt oli liian heikkoja, joten tällä piti antaa suppressioni, joka on niinku stuni. Sitä ei voi cleansea mitenkään. Maokai. Maokain pelaaminen on sen syöpäsin osa. Hitto, se on tylsää edes miettiä sitä. Masteryi. Tietysti peliä alat kyseenalaistamaan sitä, onko Masteryi olemassa vai onko se joku urbaani legenda. Niinku sun tiimi kuoli just äsken, kaikki näki sen, mutta kukaan ei nähnyt muuta kuin keltaisia viivoja ja muuta se koko hommaa aikana. Mitä kävi? Miljo. Tää Ronaldo wannabe rupee tupladriplaamaan sulle joka kerta, kun edes pohdit sen tai joku se kaverin lähestymistä. Kuten on monta kertaa sanonut, nöyryyttävää. Miss Fortune. Okei, tää on henkilökohtaista. Miss Fortunen Kuuba on se, joka krittaa about 500 000% damagea, jos se tappaa jonkun, on normaalisti erittäin helppo ennakoida väestää. Siksi onkin vakuuttunut siitä, että samalla tavalla miten Notch on manuaalisesti koodattu droppaa omena Minecraftissa, kun se kuolee, mun tili Lolissa on manuaalisesti koodattu imemään se bounce yhtä kova kuin Andrew Tate imee kyrpää joka kerta, kun se käytetään. Ei oo muita vastauksia, ei oo. Mordekaiser. Kaiserin morde on niille pelaajille, jotka on addiktuneita loliin, mutta haluaa sydämessään kuitenkin pelata singleplayer-peliä, jos ne voi kohtuullisen helposti paiskoa vastataan mobeja ympäri ämpäri. No, klikkaamalla niiden ultia, ja voi tehdä just näin ja enemmän. Mordekaisori on valmiiksi suunniteltu 1v1. Miksi sen tarvii päälle apupyörät varastamalla 10% sun täteestä siellä ultissa? Morgana. Morganalla ei saata olla poitanklikseesetä, mut kun tepastelet sen kävelyvahtiin kulkevaa kuuhun, tuut toivoa, että kyseessä olisi ollut vaan sekunnin poitanklik ability. No, saat sentään hyvin aikaa käydä suihkussa. Kuulitteko lolipelaajat? Naafiri. Riotin löysikyrpäsys on sun risti kantaa, Naafiri. Mä haluun oikein Monster Championi, en koiria ja kissoja. Nami. Hei, me löydettiin se. Luciani sidechick, joka tekee sitä ainakin 50% syöpäsemmä, ja eSports-matseista molempiekaan ainakin 50% tylsempiä. Nasus. Uskoisitteko, ettei 5 sekuntia kestävässä 95% slovissa se 95% slovi oo ees se pahin osa? En mäkään haluis uskoa, mutta kun sun attack speed saavuttaa siinä samalla 0,5, niin on se pakko hyväksyä. Sä et voi paeta, sä et voi pistää vastaan. Eikä ookin reilua. Nautilus. Go hitboxi. Seuraava. Neko. Nekon syöpäsi osa on ehdottomasti se, miten se leikki sun tunteella. Just kun luulet, että on sun onnenpäivä, sun liikkuva shekki muuttuukin liskotytöksi. Eikä sitä voi enää moraalisuuden rajoissa pitää hyvänä asiana siinä vaiheessa. Nidale. Oli sitten matsi minuutti 1 tai matsi minuutti 60. Voit olla varma silti, että Nidale tekee sun sisäilemistä shiskopopin yhdellä goolla, kun se tunkee se keihää sun persestä sisään ja suusta ulos. Nila. Design-tiimi. Me tarvitaan tälle ahdilliselle jakseen, joka leviää myös tiimiläisiin. Ja me tarvitaan se nyt! Nocturne.
Kun Nocturne käyttää ulti, se ei laita sulta valoja pois vaan yhdellä tavalla. Nunu. Kaikki rakastaa hyvää trilogiaa, ja 3. fiksu kenkkäminen ei ole tarpeesarjaa, kaikkein paras niistä kaikista, mutta toki vois kysyä siltä ohjaajalta. Älä edes yritä väistää sitä lumipalloa. Sä näytät Kallalta, joka yrittää uija pois, kun se on jo siinä laiturilla. Satana spede! Anteeksi. Olaf. Eräs ennustaja kertoi Olafille kerran, että se tulee kuolemaan rauhallisesti sen unissa. Tämän takia Olaf on siitä hetkestä lähtien taistellut jokaisen hetken kuolemattomana soturina, yrittäen paeta sen kiveen kaiverrettua kohtaloa. Siisti traaginen tarina, eikö vaan? Leagu ja Lore on yleensä selvästi eritelty siitä oikeasta pelistä, mutta tässä tapauksessa saat kokea kantapään kautta, kuin oikeassa se tarina onkaan, kun Olaf toverdaivaa sut 4 kertaa putkeen viimeisen 4 minuutin aikana. Oriannan syöpäsi osa on se, miten mä en osaa pelata sitä. Mikä loppujen lopuksi kamalempaa kuin oma riittämättömyys? Eikö niin? Orn. Disclaimer. Mikropeniksi kokoista pilaria ei lasketa seinäksi, okei? Okay? Orn oli alkuperäinen identiteettikriisi tankkien exante. Miksi tällä 5000 HP, 500 armor, 500 MR, 5-senttinen kyrpä furvyohi Dilfillä on one-shot-kombo? Miksi? Pantheon. Tää on mun onnenpäivä. Jos Pantheonilla ei olisi sen point and clicks tuni, mä en pystyisi mitenkään nimeä vaan yhtä ominaisuutta, mikä tekee siitä niin syöpäsen kuin se on. Vastaus on siis point and clicks tuni. Ja siihen perään vielä ylös alas hymyilevä emoji ja peukku. Poppi. Okei, muutetaan formattia vähäksi aikaa. Mä luen teille osan Poppin passivesta, ja te saatte siellä kotisohvalla hetken sit pähkäällä, mikä siinä on oikein vikana. Okei, valmiina? Periodically, Poppy's next basic attack is empowered to throw her buckler, gaining 350 bonus range and dealing 20 to 180 based on level bonus magic damage. After it hits, the buckler then falls to a location near the target over 1 second, landing and remaining there for up to 4 seconds. No niin, nyt saatte hetken aikaa miettiä. Ettekö arvaa? Throw her buckler gaining 350 bonus range. Joka 13-7 sekunti Poppi saa ranged autoattikin. Poppi on ranged toplaneri! Pyke-pelaajalle X merkitsee paikan läheskille paydeille ja sen uhreille X merkitsee paikan niiden aikaiselle haudalle. Alkaa mennä naurettavaksi. Annetaan tälle supportille AOE Dariusulta, joka tuplaa tappojen rahat. Come on! Giana. Ahaa, naapurusta elusiivinen puskaraiskaaja Giana ite. Kun tällä on puskasen lähestöllä, voit kutsua sun hengelle ja sun runkkusessiolle hyvästi, koska et tule enää näkemään sitä ennen kuin on jo liian myöhäistä. Kuin niin, taas yksi range toplaneri. Rakani on tylsää se ajatella. Sen syöpäsi osa on Rakanksa ja E-Goblet. Yes. Rammus. Mainoskatko. Tiesitkö, että Rammuksen Loressa sille on omistettu oma juhlapäivä, jolloin ihmiset kierri hiekkadyyneen alas, juuri niin kuin Rammus? Aika päheitä, hähä! Rek'Sai on Leagu ainut naishahmo, joka ei ole hyvän näköinen, ja se ei käy päinsä. Aika antaa sille ASU, jossa sillä on jotain humanoidi supermallinaama ja isot tissit. No shokki, ettei se ole vielä jo tapahtunut. Rel. En suostu hyväksyä tätä oikeaksi champiksi. Ja tämän listan säännöt pätee vaan oikeisiin champpeihin. Renato Clash. Ajattelin noin sekunnit, että onko tarpeeksi häipäilemätön kierrättää aiemman Camille Choget-pitin tässä. Ja sit mä tajusin, että hei, todellakin on. Spämmättävät Chilean ulti basic abilityssä on vaan lannistavaa nähdä. Renekton. Tän kieltä lipovan liskomiehen E-W-GUE trade on true combo, joka aikana et voi pistää vastaan, otat vähintään 20% sun HPs damagea, ja Renekton palaa lopussa sinne, mistä lähtikin. Se on niinku valveuni, mutta kun sä näet sun HP-palkki, voit olla varma, että se tapahtuu oikeesti. Rengar. Tui saatana mun sydän. Välitön kuolema pelissä ei riitä. Pitää viimeistellä itse pelaajakin taktisella sydänkohtauksella. Riven on ainut hahmo, jolla sen bugit on universaalisti hyväksytty mekaniikoiksi. Mikään muu hahmo pystyy sama frame aikana hyökkää sua Guulla, W-llä, E-llä, ultilla, ultiriikästillä, 3 autattikilla ja hitto piikkiraipalla. Rumble. Kuinka pelata rumblea? Step 1. Paina Q. Step 2. Katso vastustaja uhkaavasti. Step 3. Voita trade. Tulta reikään. Ryse. Mulla on ryseä, mulla on fakeria. Ei kuulosta multa.
SKTT 1 vie 2 vuotta putkeen, yeah! Samira. Numero 5 on yhtä ikoninen Samiralle kuin numero 4 on Jinille. Ja ei sille, että se olisi mitään temaattista linkkiä siihen, ei. Mutta pelkästään siksi, että saa pentakillin tai killejä joka matsis, missä näyttää sen rumma päästä. Jätää vähän muillekin, kusipää. Se juoni. Otin kerran turpaa APC-junilta top laneissa. Ja se muisto on mun päässä, se juoni syöpäsi osa. Enkä mä maha sille mitään. Jonain päivänä tuut heräämään ja tajuut, että et ole ajatellut sitä lainkaan. Senna. Kuten muutkin syövät, Senna vaatii aikaa saavuttaa sen täyden potentiaali. Siinä vaiheessa, kun näet sen rökittävä sun torneen niiden rangeen ulkopuolelta, tiedät, että siihen pisteeseen ollaan virallisesti päästy. Seraphine. Ainut hahmo, jota jutuu counterplayaan jopa silloin, kun sä itse pelaat sitä. Sillä ilman ääniasetusten voice sliderin nollaamista Seraphine tulee one-shottaa sut sen ääneen aiheuttamalla psyykkisellä damagella. Seth. 1000 true damage one-shot prank on wrong! Rupeeks tää biitti käymään vanhaksi? Shako! Tässä on. Me löydettiin se. Sen kloonista sen perkeleen matotanssi, tää vitun pellen koko olemus ja kaikki mitä se edustaa on yksi iso syöpä. Just niin. Shakon syöpäsin osa on se koko vitun champi. Mun lista, mun säännöt. Perkele saatana. Shen. 1000 HP shield one shotin estäminen. Prank gone wrong. Hei, tää oli uniikimpi. Pistäkää ne tomaatit alas. Älkää heitkö, älkää älyttäkö niitä. Shyvana. Yksi pelin kivuliaimista abilitystä on spämmättävä massiivinen AOE-tulipallo. Uusimmat tutkimukset todistaa, ettei Shyvanan Dragonform ei ole koskaan ollut osumat sen kohteeseen. Kiehtovaa tietoa, eikä vaan? Singer. En tiedä mitä huumeita Singer sekoittaa sen myrkkykaasuun, mutta siinä täytyy olla jotain erittäin nannaa tavaraa, koska mun tiimiläiset seuraa sitä kun B seuraa A:ta. Taas sosiaalisesti kommentoitiin siitä, kuinka mun tiimiläiset on se oikea syöpä. Silti syvällisempää kuin TikTok-runnallisuus. Sion. Okei, tässä on matikkaa. 1 HP on 2,67 goldia arvoinen. Sionin W-passive antaa sille 4 HP:ta jokaista normiminionista ja 15 HP:ta jokaista kännönistä. Tämä tarkoittaa sitä, että Sion saa 64,08 goldia per minion wave ja 104,13 goldia per cannon wave HP:ssa. Olettaen, ettei Sion on missannut yhtään minionia, se on 100 farmin kohdalla saanut 1217,25 goldia HP:ssa ilmaiseksi. Tää on niinku ilmainen money glitchi. Siihen ei lasketa mukaan mahdollisia champion-killejä. Sivir. Sivirillä on spell shieldi, joka tarkoittaa, että me joudun käyttämään Veikarilla 2 sijaan 3 abilitya sen tappamiseen. Ja se ei oo ok. Skarner. Skarner on reverse Diana-tapaus. Tää kaveri oli ennen reworkia niin iso vitsi, niin hiton pitkää, että joka kerta kun hävisi sille niinä aikoina on painunut tiukasti mun mielestä syvimpiin sopukoihin. Ja se, jos mikä, on totisen syöpästä. Smolder. Se pettymys, minkä mä tunsin, kun mä näin eka kertaa, mitä Riotin hypettämään lohikärme-champi näytti. No, sanoin kuvaamatonta. Tää Jonne näyttää sivuhahmolta maa-aikojen alussa leffoista. Sona. Riot, kuuntele tarkkaan. Tehkää Sonalle eläinskini ja nimetkää se Fursanaksi. Te tuutte tekemään miljoonia. Mistä mä olin puhumassa? Ei sillä niin väliä. Seuraava. Soraka. Soraka vasta sulla tulee 2 vaihtoehtoa. 1. Sä tarkoittaa vihollisen ADCtä ja katsot kuinka sun hyökkäystä mitätöidään reaaliajassa. Tai 2. Sä tarkoittaa Sorakaa ja katsot kun vihollinen mitätöi sut reaaliajassa. Ja jos et ole, se oli kompakysymys, koska sulle ei ole oikeasti muuta vaihtoehtoa kuin ottaa 1000 turpaa, kun on Soraka-pelissä mukana. Swain. Swain on täydellinen esimerkki siitä, miten tietty itemi pulldowninen voi moninkertaistaa champin syöpäisyyden. Normaalisti Swainin ultista pois pääseminen ei ole mikään suuri haaste, mutta lisää sekä Rylas Crystal Scepter ja nyt silloin pysyvä hidastava healing aura, josta hankalammin paeta kuin hitto Azkabanista. Bonnie ja Clyde, Rylas ja Swainin ulti. Sanokaa rehellisesti, kumpi pari on ikonisempi? Sylas. Riot tuppaa kovasti yliarvioimaan Melena olemisen merkityksen midlaneissä, joka yhtää champeen niin kuin Sylas, joka pystyy osumatta puoliakaan se abilitystä sulattaa sut vaan sen takia, että se onnistu pääse sun lähelle. Joo, se olikin aina se haaste. Sillä on kuitenkin vaan 3 dashia. Syndra. 1000 AP one shot prank on wrong, mut ilmastuu ja vaan 1 abilityllä.
tää oli viimeinen kerta, kun mä teen tätä. Pinky promise. Tahm Kench. Kun tää kissakala pääsee sun lähistölle, se tulee saamaan 3 ruokalajia päivällisen sun perseestä. Tahm Kench, kun spämmää se kieltä sun vakkoa, sä tulet tulee avuttomampi kuin jos perkele Kim Kardashian, jos siellä sun takaan tekee sitä samaa. Vain alle 3/3 uhreista toipuu koskaan täysin. Talia. Suurin seinä koko pelissä ansaitsee multa suurimman keskari. Fuck you! Talon reseptillä valmistettu turpasano, jolla se tuo sun kohtalon. Tarik. LoLin maailmassa 2,5 sekuntia on sama kuin ikuisuus. Esim. Siinä sut voidaan one-shottaa 25 kertaa, Nunu voi känkkää sut 3 kertaa, ja jopa Morgana ehtii melkein loppumaan. Se on myös sama aika, minkä Tarikin tiimilliset saa viettää COD-modessa yhden R-näppäimen klikkauksen jälkeen. Miettikää asiaa suhteutettuna. Se on sama kuin jos natsit olisi ollut 2,5 vuotta kuolemattomia maailmasta 2 aikana. Ei enää kuulosta niin reilulta, hä? Teemo ei ole vaan range toplaneri. Se on range toplaneri. Se käsittely, mitä Teemo voi antaa etenkin uusille pelaajille, on yksinomaisesti vastuussa tuhansien mahdollisten League of Legends-addiktien elämien pelastamisesta. Toisaalta sen kuulostaa hyvältä asialta, mutta vitut. LoL-pelaajan elämät on arvottomia Teemo sotarikosten rinnalla. Trash. Q-hitboxi. Seuraava. Tristana. TF2-fanit hurratkaa. Te voitte täyttää teidän Soldier Rocket Jump-fantasit myös LoLissa. Anna Tristanan päästä vauhtia yhtäkkiä Super Mario ilmestyy vihollistiimiin. Trundle. Jos Ornin pilari kuvasti sen mikropenistä, Trundle täytyy olla kiinalaisen ravintolan pakasti, koska sen pikkarot varastaa hevosen kyrpää ainakin tän jääpilarin perusteella. Ja jos pelkkä seinämekaniikka ei riittänyt, se myös slovaa sut ja tekee yhden Trudamagen siihen päälle vielä. Tryndamere. Tryndamere ulti tekee sitä liian vihaisen kuolemaa ja susta tarpeeksi vihaisen hitto tappamaan itses. Twisted Fate. Point and clicks tunnin max 6 sekunnin cooldownilla. En voi olla edes vihainen. Mä oon vaan pettynyt. Twitch. Nyt kun ollaan lähestymässä listan loppua, on huomannut miten vähän stealthia tässä pelissä loppujen lopuksi onkaan. Se tekee mun työstä just helpomman, koska kun yksi stealth-champi tulee eteen, voin vaan keskittyä siihen stealthiin toistamatta itteni liikaa. Twitch on ADC:n Evelyn. Se voi sen yli 10 sekuntia kestävällä stealthilla kokonaan laiminlyödä fiksun positionauksen ja rauhassa ehtii täydellinen paikka sulattaa koko vihollistiimi. Kuulostaa kun puhuisin rauhallisesta sunnuntai-kävelystä, koska sitä LoLin pelaaminen on Twitch-pelaajille. Saatanan rotta. Udyr on ainut champi, jota voi pelaa osumania lihasmuistilla, jos pelaajalla vaan riittää älliä siitä sormiin vähän eri kohdalle näppäimistään. Ja jos sekään ei toimi, muutama napinpainus otsalla hoitaa hommaa varmasti kotiin. Urgot. Got to be kidding me with this execute. Hehe. Varus. Kuten ollut trendi Kaisan ja Kokmavinkaan, monien ADC:n sisäinen syöpäisyys tulee ulos vasta kun ne päättää buildaa AP:tä. Jos 500 AP-varus ampuu sua R:llä ja Guulla, se tulee tekemään 100% AP ja 34% max HP damagea. Hää? Wayne. On itekin shokissa, ettei tää oo tullut puheeksi jo aiemmin. Mutta max health true damage? Mitä? Kenen idea on mitä? Veigarin häkki ei oo itsestään mitään ylipääsemätöntä, mutta se, mikä tekee sit syöpäsen, on kun on kyseessä teamfightti. Jos sä jäät sen sisälle, joka on erittäin todennäköistä ottaen miten nopeasti ja kaukaa se voi ilmestyä, sun on pare olla valmis pelaa polttopalloa koko vihollistiin, mikä seuraa 3 sekunnin ajan. Ja tää polttopalloalue on kuule rajattu hitto sähköaidalla. Velkos on huonoin champi, jota vastaan minä otan joka kerta silti turpaan. Tämän takia Velkos on kokonaisuudessaan syöpäinen. Seuraava. Vex. Tän syöpäsin osa on puhtaasti se nöyrytys, jonka se passive aiheuttaa. Fiddlestiksi pelkäämisen voi vielä jotenkin ymmärtää, mutta miksi helvetissä mä juoksen emofurry mitkettiä hanee? Why? Mulla on Whyhin liittyvä pet peeve, ja se on kuin pitkään se voi charge sen Guuta. Kun mä näen vain tepastelevan mun laneia Q-charge päällä, simppelisti poispäin juoksemisen sijaan mä alan jitter-klikkaa sidesteppejä paikallaan, jolloin se vai ainakin ehtii tarpeeksi lähelle saa varmaan osuman muhun. Tämän takia se Q-charge-aika pitäisi vähentää ainakin puolilla. Syy ei voi olla mussa. Viego. Mikä on parempi kuin 1 Blade of the Ruined King? No tietenkin 2 Blade of the Ruined Kingia. Ne olisi vähintään voinut tehdä Viegolle dual wieldavan modeli, jolloin se olisi sentään näyttänyt siistiltä, kun se penetroi sua.
Victor. Victorin E-kaltaisen abilityn range pitäisi olla kielletty jokaisen maan perustuslaissa. Xerateilla sun muilla samanlaisella tämmönen range on siedettävää. Niitä pitää kuitenkin ladata ja telegrafassa, mutta ei Victorilla. Tää saakelin laaseri on välitön. Vladimir. Albert Einstein sanoi kerran. Hulluus on sitä, että toistaa yhä uudelleen samaa, mutta odottaa silti eri tulosta. Tällä määritelmä Vladimirin tappelu on hulluutta, koska yhä uudelleen koita tehdä sen damagea, vaan että se yhä uudelleen hiilaa sen parilla guulla takaisin. Volibear. Kun Volibear stomppaa sua, sä et voi paeta, eikä kukaan tai mikään tässä maailmassa voi auttaa sua. Se NR tekee jopa sun luotettavimmista kaverista torneesta hyödyttömiä, ja se vasta onkin epätoivosta. Ja syöpästä. Warwick. Albert Einstein sanoi kerran. Hulluus on sitä, kun toistaa yhä uudelleen samaa, mutta odottaa siitä. Wukong. Nää rupeaa käymään ihan liian pitkiksi. Wukongin W on rasittava. Xayah. Xayah ja Rakan pitää aina yhtä, joten kävisi järkeä, että se pätee tähänkin. Xayah ja Rakan E-Complet on se vastaus vieläkin. Yes. Xerath. Tän hepun analysointi ei riitä pelkän League of Legends Xen tutkiminen. Ei. Nyt pitää toimia kuin Vanguard ja analysoida koko käyttöjärjestelmä. Jos vastuutaan Teams on Xerath, vihollisella on skriptit käytössä 100% todennäköisyydellä. Ei mikään ihminen pysty jokaista killshottia osua. Xin Zhao on rasittava. Yasuo. Okei, mä tiedän, että Yasuon dashet valittaminen on klisee ja et se tarvii siihen minioneita. Mut silti, Lannesta löytyy kuule ihan tarpeeksi minioneita siitä silti yksi peli syöpäisimmistä matchupeista. Dash, Q, dash, R, dash, joo, mä onkin jo kuollut. Jone. Jonen E on huono vitsi. Riot unohti, että Champin damage, mobility ja defense pitäisi jakaa abilityten välille, mutta ne päästikin laittaa ne kaikki yhteen. Ettekö usko? Sitten löytyy Getto Z-ulti, damage, dash ja movement speed buffi, mobility ja Getto Echo-ulti vielä siihen päälle, defense. Ja sillä on 3 muuta abilityä sen kitissä vielä lisäksi. Jorikin rework oli se syöpäsi osa, koska mä toivoin, että se olisi vieläkin se hyödytön paskiainen, mikä se oli ennen, eikä tää torni ei pahi painajalle, mikä se on nyt. Amerikasta täytyy oikeasti olla maailman herkin kanssa, koska Jorik tekee vähintään 3 9-11 per matsi, enkä mä kuule, että kukaan valittaa niistä. Juumi. En jou keksi laimeta sanalleikkeen vertaa Juumia syöpää, koska se kirjaimellisesti roikkuu vihollista kiinni kuin kasvain, ja se kuulee on. Jackki. Paljon odotettu rebootti Fiksu känkkäminen ei ole tarpeen sarjaa. Muut pelaa League of Legendsia, kun Jack pelaa Angry Birdsia, ja sä ja sun tiimi on niitä sikoja. Zed. Heimerdingeri turreteilla ja Zedin shurikenilla on paljon enemmän yhteistä kuin voisi arvata. Zedillä on 3 shurikenia, josta 2 on jo ihan tarpeeksi, ja josta se tarvitsee yhden sun one-shottaamiseen. Plagiarismi ei ole plagiarismi, jos teet se itsellesi. Älkää googletko tota. Seri on ihan liian monimutkainen, joten mä annan sille yksinkertaisen vastauksen. Se E-dashi ja se seinien yli luisteleminen, se on ihan liikaa. Siksi. Okei. Mun on pakko edustaa Arami ainakin kerran ennen kuin tää lista saapuu sen päätteeseen. Ja mikä sitä parempi hetki kuin nytte. Jotkut aiemmat vastaukset on kieltämättä jäänyt vähän päättelyvaraa, mutta Sixin tapauksessa mä voin sanan tarkkuudella sanoa, että sen syöpäsin osa on ehdottomasti game modina Aram. Kuka olisi uskonut, että se olisi syöpäinen siellä? Ei sillä, että sen kaikki abilityt olisi AOEtä. Silean. Lievästi vahvempi Renata W-ultis on vaan lannistavaa nähdä. Zoe. Ainut muu kerta, kun herääminen on lähellekään näin kivuliasta, on ehkä 8 aamuina. Kun Zoen E tulee Fog of Warista nopeammin kuin Pirjo mun suusta 2 shotin jälkeen, tiedän, että mä oon jo kuollut. Ainut mitä voin tehdä siinä vaiheessa on meditoida ja koittaa saavuttaa valaistus, että voisi sen matsin sijaan syntyä uudelleen jonnekin muualle. Zyra. En tykkää Zyrasta, koska se pakottaa mua koskeen ruohoa. Ei katos, me ollaankin valmiit. Noniin, siinä oli mun faktat kaikista LoLi-champpien syöpäisimmistä osista. Katsotaan tää päätteeksi vielä meidän loppusyöpäisyysjakauma.